Ja jotta päästäisiin tässä mukavaan alkuun, niin kuunnellaan ikään kuin alustuksena taiteilija Juisa Leskisen tekemä pakina aiheesta 70-luku. Seitsemänkymmentäluku on oikeastaan vielä liian lähellä, jotta sitä voisi tarkastella historioijan viileydellä ja objektiivisuudella. Tilanne on sama, todella sama, kuin jos olisi ollut jäämässä junan alle ja pelastunut täpärästi. Shokki on päällä vielä tovin, sen jälkeen alkaa hillitön tärinä ja vapina, kylmä hiki täplittää otsan ja polvet lonksuttavat boleroa. Sitten vasta voi asiasta kertoa kavereille, analysoida syitä ja seurauksia. Toisaalta äskeinen vuosikymmen on vielä tuoreessa muistissa. Lähes kaikki, jotka elivät 70-luvun loppuun, elävät vielä tänäänkin. Eikä mennyttä 10-lukua ole vielä päästy revalvoimaan, inflatoimaan tai kauppaamaan nostalgian patinoimana säilykkeenä. Vielä ei kauppoihin ole ilmestynyt legendaarisia 70-luvun sankareita, nuorisolehdet eivät toistaiseksi ole lanseeranneet uutta aaltoa, eikä disco ole vielä ollut 10-15 vuotta poissa muodista. On siis oiva hetki iskeä kätensä 70-luku nimisen läjään ja haalia kouransa muutamia sille tyypillisiä kokkareita ja klimppejä. Näin silläkin uhalla, että näkökulma väkisinkin muodostuu suppeaksi ja tärkeitäkin asioita saattaa jäädä huomiota vaille. Joitakin linjoja voi jo hyvin vetää, onhan rockilla sentään jo takanaan 2 vuosikymmentä ennen 70-lukuakin. Disko on menneen vuosikymmenen kenties näkyvin oire. Taudiksihan sitä nyt ei voi sanoa, tauti on jossakin muualla. Mutta lienee syytä kelata hieman takaisinpäin ja aloittaa kenties oudolta tuntuvasta aiheesta, joka kuitenkin hyvin kuvastaa yhteiskunnassa tapahtuvia ilmiöitä ja niitä heijastavaa popmusiikkia. Edellisessä vuosikymmenen vaihteessa oli vallalla suuntaus terveisiin elämäntapoihin, ruokailutottumuksiin eritoten. Sokerin ja rasvojen käyttöä pyrittiin hillitsemään ja kasvisten ja vihannesten kulutus kasvoi. Popmusiikki oli tuohon aikaan niin korkealla tasolla, ettei koskaan ennen, eikä sen jälkeenkään, jos minulta kysytään. Muistellaanpa vain sellaisia bändejä kuin Creedence Clearwater Revival, Vanilla Fudge, Mothers of Invention, Procol Harum, Beatles. Niiden musiikki oli ihmisläheistä, syvällistä, lämmintä. Teknistäkin taituruutta oli riittämin, mutta henki ratkaisi. Joka ikiseen nuottiin ladattiin niin mahtava määrä fiiliksiä, että heikko päästä hirvitti. Tietysti tämä saattaa johtua pelkästään nostalgiasta ja minunkin ikääntymisestäni, mutta se kyllä perustuu todellisuuteen. 70-luvun puoliväliin mennessä näistä yhtyeistä oli jäljellä vain muistot, jäljellä ja oivallisia levytyksiä. Vuosikymmenen alussa meitä kauhistuttivat sellaiset paskiaiset kuin Alvin Stardust, Osmonds, Gary Glitter, Status Quo ja Bay City Rollers. En ole väittävinäni, että näiden tuotanto kautta linjan olisi typerää ja läyhäistä, enkä tietenkään mene kiistämään heidän merkitystään eräänlaisena välivaiheena, siirtymäkautena, ikään kuin sormien nuolaisemisena ennen sivun kääntöä. Mutta harvapa heidän uransa enää muistaa, tuskin he itsekään. Palataanpa taas tähän ravintoaiheeseen. Jokainen voi omin silmin nähdä jo pelkkiä näyteikkunoita vahtaamalla, että makeisten myynti on rävähtänyt hurjaan nousuun. Sokeria mätetään ahnaisiin kitoihin kyltymättä ja häpeää tuntematta. Syitä tällaiseen ilmiön on tietenkin läjäpäissä. Ehkä ihmiset ovat kyllästyneet neuvomiseen ja holhoamiseen. Ehkä he vain haluavat seikkailla ja pelata uhkarohkeita pelejä. Mene tiedä. Joka tapauksessa myös musiikkimaku muuttui vuosikymmenen puolivälissä. Rasva pääsi taas pinnalle. Sehän on itse asiassa luonnollista. Armi ja Danny törmäsivät ja heltyivät. Ovat kenties hellänä vieläkin. Jatskuningas H. Hietamies kampesi leskismäisen otsatukkansa kuvaruutuun ja hymyili omille vitseilleen, jotka toki hymyilyttävät ketä tahansa. Perhelehtien levikki kohosi huimaa vauhtia ja yhtä huimaa vauhtia laski sisällön taso. Ja kun musiikin tasoa oli tarpeeksi laskettu, tultiin sille rajalle, josta käytetään nimitystä diskomusiikki. Oltiin todella pohjalla. Ja siellähän tunnetusti on sokeria. Ylikansalliset ja ylimakeat diskoäheltäjät ryntäsivät parasvaloihin holtittoman bassorumun jytkeen tahdissa. Nyt on toki muistettava, että huippukautensa jälkeen popmusiikki oli seonnut omiin ympyröihinsä, siitä oli tullut eräänlaista eliittitaidetta. Sellaiset bändit kuin Yes, Genesis, Pink Floyd ja niin edelleen olivat kenties liian kaukana muiden kuin muusikoiden saavuttaa. Siinä mielessä diskorytki on eräänlainen protesti, sehän on perin yksinkertaista. Tauoton bassrumun meteli saa höysteekseen vain muutamia jousikiemuroita ja kolmannen asteen syntesoijariffejä. Laulun kieltä taitamaton sopertaja hokee paria sanaa kuin rituaaliloitsua,
ja muinais-egyptiläis-roomalaiset asut luovat mystistä idioottitunnelmaa. Diskomusa on siis, jos röyhkeitä ollaan, todellista perusmusaa. No, on myönnettävä, että diskomusiikkikin on kehittynyt siitä, mitä se ensi alkuun oli. Hyvääkin diskomusa on jo sisätty levylle, mutta perin harvassa ovat vielä ne biisit, joista saa irti muutakin kuin päänsärkyä. Huumori on jotenkin päässyt väljähtymään. Diskobiisit ikään kuin rentouttavat väkisin, eiköhän sellainen mitään rentoutusta ole, eihän. Niin, nykyään kuulee jo oivallistakin diskomusiikkia, olisikohan korva turtunut, mutta on jokseenkin masentavaa ajatella, että suurin osa ideoista on vain studiotekniikkaa ja digitaalihienoutta. Olkoonkin, että diskomusa on musiikkina hieman monipuolistunut. Lyriikkaansa ei ole kyllä tuonut mitään uutta. Se taso, mikä rock-teksteillä oli 60-luvun lopussa aivan yleisestikin ottaen, on muisto vain. Yleensä diskomusiikin sanallinen puoli perustuu pariin sanaan, pariin lauseeseen korkeintaan. Saahan sitä kahtenkin sanan järkeä, jos halua ja ponnistusta on, mutta diskolyriikat ovat kyllä varsin köyhiä noin sisällölliseltä kannalta. Ehkäpä analysoin näytteeksi pari-kolme diskolyriikkaa. Boney M. laulaa laulussaan Daddy Cool näin. He's crazy like a fool, what about it, Daddy Cool? Näitä rivejä toistetaan tauotta ja sinnikkäästi. Ilmeisesti Boney M. suorittaa eräänlaista hartaushetkeä, hehän tunnetusti ovat hieman uskonnollisuuteen taipuvaisia. Mutta kuka ihmeessä on tämä outo mies, tämä Daddy Cool? Onko hän korkeampi voima, onko hän peräti Jumala? Vai onko hän tämän superbändin tuottaja, jolle on syytä laulaa kiitosta? Vai olisiko peräti oletettava, että Daddy Cool on Boney M:n nykyisen kotimaan 40 vuoden takainen palavasilmäinen johtaja, jolla oli viikset? Tämä viimeksi mainittu vaihtoehto vaikuttaa todennäköisimmältä, kun tekstin kuuntelee tarkasti. Ja onhan kyseinen Daddy Cool muutenkin pulpahdellut pinnalle tällä 10-luvulla, josta nyt on puhe. Ja entäpä sitten Bee Gees? Tämä amerikkalais-australialainen ryhmähän teki jo 60-luvulla laatuun käypää musiikkia. Useaa muistanee sellaiset kappaleet kuin Massachusetts World ja New York Mining Disaster. Mutta mitäpä tekevät nämä miehet menneellä vuosikymmenellä? He menevät ja leikkauttavat jonkun tärkeän elimen. Eipä siis ihme, että avioeroja seuraa. Tämän heidän uudestaan suosioon pyrkimisensä on vinyyli tallettanut ainakin seuraavina paloina. Saturday Night Fever kertoo operaatiota edeltäneestä lauantai-illasta, jolloin miehet olivat todella hermostuneita ja palavissaan. Itse kirurginen toimenpide on saanut kuvauksen kappaleessa Tragedy, ja jälkifiiliksiä selvittelee riemulaulu Stayin' Alive. Voi tietysti olla, että pojille ei olisikaan suoritettu mitään poistoja, mutta miten he muuten laulaisivat tuolla tavalla ja koko ajan vielä? Sellaista siis on diskolyriikka. Aina vedotaan siihen, että ihminen haluaa raskaan työpäivän jälkeen, vai miten se fraasi menee, rentoutua eikä jaksa syventyä mihinkään monimutkaiseen pilviä hipovaan tavaraan eikä asiaan, mutta eikö nyt olla sentään liian helpoilla linjoilla? Ja mitä lepäämistä on istua sankan desibelimurin ahdistamana tuntitolkulla ja yrittää puhua pöytänaapurille? Enemmän tolkkua on niin sanotun uuden aallon lyriikassa, vaikka ainakin toistaiseksi se on ollut teknisesti sanoisinko köyhää. Mutta pojathan ovat nuoria, vaikka eikä se nyt mikään puolustus ole. Asiaa näissä punk-jutuissa on, mutta sen esittäminen on tähän saakka ollut hieman kyseenalaista. Tai ei esitys, mutta perille meno. On vähän sellainen olo, että pojat puhuvat järkeä hieman liian palavasti. Ja tottahan siinä räkäkin roiskuu, eikä moni kuulija sellaisesta pidä. Sitä paitsi yksinkertaisimmillaan uuden alun lyriikka ei paljoakaan eroa heppoisesta diskoriimittelystä. Siinäkin vain huudellaan loitsuja pohjalta. Mä vihaan kaikkea, mä en vihaa mitään niin paljon kuin kaikkea. Ja hetken tällainen tietysti menetteleekin. Mutta omilla aivoillaan ajatteleva alkaa kyllä varsin pian funtsia, mikä on homman nimi. Kapinaahan punk on, nuorten kapinaa jähmettyneitä tottumuksia ja kalkinvaltaamia arvoja vastaan. Mutta on pidettävä mielessä, että itse Elvis Presley-vainaja on aikanaan ollut peräti kapinallinen. Hän oli rietas, härski ja julkea. Häntä ei voinut näyttää television kuvaruudussa kuin heltasta vyötärön saakka, ettei teinityttien hormonitoiminta olisi liikaa kiihtynyt.
Rollareita mainiikas TV-nimi Ed Sullivan sanoi eläimiksi, mutta se on asiavirhe. Animals oli Eric Burdenin bändi. Beatlesit olivat tosi röyhkeitä Saksan aikoinaan. He muun muassa omistivat kappaleensa Till There Was You A Hitlerille. Ja Saksassa sellainen on yleensä. Tuskinpa näistä punk-kapinoijista on tulevan vuosikymmenen puolivälissä jäljellä montakaan. Ne vain, joiden musiikki kestää, tulevat säilymään. Uusi aaltokin on yksi aalto vain. Eikä vanha pieru enää haise. Se vain tarkoittaa, että turhasta närästyksestä on päästy ja vatsavaivat ovat hellittäneet. Yhdessä suhteessa punk on tosi terve ilmiö. 70-luvulla sen puolivälin paikkeilla varsinkin elävän musiikin esittäminen oli tyystin joutua kadoksiin. Monia tanssilavoja ja konserttihalleja muutettiin huonekalukaupoiksi ja verstaiksi. Ravintoloihin palkattiin hölmöjä levynkääntäjiä, jotka sitten kehittivät koneillaan sietämätöntä hälyä. Koulubileet loppuivat tyystin. Tätä menetystä paikatessa uusi aalto on todella ollut tervetullut. Onhan selvää, että hyvä bändi aina päihittää minkä tahansa DJ:n, eikä huonokaan bändi paljoa häviä huonolle tiskijukalle. On kaunista, että yleisö on ruvennut vaatimaan elävää musiikkia takaisin. Muuten olisi pian ollut vaara, että Aira Samulin olisi saanut johdattaa diskon lattialle mikroprosessorien ohjaamia konetanssijoita, jotka eivät tanssi väärin. Toki olisi ollut hauska nähdä, kuinka John Travoltan näköiset muovioliot olisivat kirmanneet parketilla avainselässään ja outo vipinä lantion seudulla. Ja kuinka sydäntä lämmittävä olisikaan ollut nähdä, kuinka Travolta-hahmo olisi pokannut Olivia Newton-John nukelle, taluttanut tämän hehkuvien diskolampujen alle ja alkanut karkelon. Sitten he olisivat tanssineet hieman Eruptionin tahdissa. Sitten Travolta-nukke olisi kuiskanut jotain, Newton-John-nukke olisi punastunut ja hihittänyt, ja sitten Macho olisi johdattanut Olivian kanssaan kloonaamaan. Vieläkin värisyttää. Elävä musiikki siis on taas nostanut päätään. Asialle vihkiytyneet ovat perustaneet yhdistyksiä ympäri maan ja järjestelevät konsertteja ja klubi-iltoja innolla ja antaumuksella. Se on kaunista. On hienoa, että ne bändit, jotka osaavat esiintyä, pääsevät esiintymään vastaanottavaiselle yleisölle, ja ne, jotka eivät osaa, pääsevät opettelemaan kannustavan joukon eteen. Tosin moni elävä musiikin yhdistys toimii vielä ikään kuin suuntaa hakien hirvittävien talousongelmien ahdistamana ja epätietoisena erilaisista organisatorisista systeemeistä. Mutta hyvä näinkin. Yksi juttu minua tosin vaivaa näissä yhdistyksissä. Ne pyrkivät toimimaan liian pienillä budjeteilla. Pääsylippujen hintaa lasketaan keinotekoisesti mahdollisimman alas ja yritetään suuremmin yleisömäärin saada kulut peittoon. On aika uhkarohkea ruveta syöttämään yleisölle kuvaa, ettei mistään tarvitse maksaa, koska kaikista kuitenkin tarvitsee, tavalla tai toisella. Eikä olisi syytä liikaa ryhtyä roikkumaan yhteiskunnan takinliepessä almuja kärttäen. Se tulee kalliiksi. Ja minua jotenkin hämää, että ne, jotka ovat perinjuurin kyllästyneet yhteiskunnan liikkumattomuuteen, ovat ensitöikseen vaatimassa yhteiskunnalta rahaa. Onhan selvää, että jos yhteiskunta suostuukin kohtuullisina pitämiinsä vaatimuksiin, se myös hyvin kärkkästi byrokratisoi koko hoidon, ja siinä sitä sitten taas ollaan. Ja kun se on vaarallistakin. Leiskuva katseiset poliitikon julpit ovat kyllä myötämielisiä, mutta heillä on synkeitä taka-ajatuksia. Niitä on syytä varoa. Täällä kotimaassa on diskon ja uuden alon lisäksi raivunut paha nostalgiatauti. On palattu 50-luvulle, ainakin ulkokohtaisesti. Mitään konkreettista kosketustahan näillä dikkareilla itse aiheeseen ei voi ollakaan. Mutta eikö ole häkellyttävää, että 50-luvun hurmiossa nämä talipäät kylmäverisesti hylkäävät itse asiassa kaiken, mikä todella oli 50-lukua? He vain dikkaavat kuolleita sankareita, Buddy Holly ja Eddie Cochran ja James Deania. Ne 50-lukulaiset, joilla vieläkin on jotain sanottavaa ja joilla oli ainakin silloin, ovat pahasti paitsiossa. Chuck Berryn syrjäytyksen nyt toki ymmärtää ja Little Richardin, hehän ovat neekereitä. Mutta mihin ovat kadonneet esimerkiksi Marlon Brando tai Bill Haley, vaikka viimeksi mainittunut tietysti onkin melkein kuollut? Mitä paitsi tämä huimapää joukko on tyystin väistänyt esimerkiksi kovatasoisen amerikkalaisen 50-luvun kirjallisuuden, joka varmaan on vaikuttanut rockin kehittymiseen vähintään yhtä paljon kuin 50-luvun rockmusiikki. Beat Generation on vääjäämättä mainittava, kun pohditaan rockin olemassaoloa.
Vaikka onhan se tietysti kaunista jauhaa purkkaa, haukata hampurilaista. Saksalaisuus tunkee tässäkin päätänsä esiin. Ja odottaa, että legendaarinen Jimmy Dean ajaa uuden kolarin tällä kertaa ruumisarkullaan. Mutta kauppamiehelle 50-luku on kyllä kelvannut. On ruvettu suoltamaan tuubi kaupalla hiuskiin, että farkkukoneet ovat louskuttaneet yötä päivää. Eddie Cochran rotsaja on jonotettu kauppojen ovilla ja samaan syssyyn on myyty nyrkkirautaa, moottoripyörän kettinkiä, pamppuja, pyssyjä. Virvoitusjuomatehtaat pullottavat ruskia tai juomaa yötä päivää ja parturit ovat seitsemännessä taivaassa. Mitä hyvänsä roinaa saa kaupaksi, kun valehtelee sen olevan 50-lukua? Ei 50-luvulla ollut vielä televisiota, ei silloin ollut vielä teepussejakaan. Itse asiassa ainut suomalainen juttu, joka on säilynyt 50-luvulta näihin päiviin lähes sellaisenaan, on vanha kunnon presidenttimme UKK. Ja tästä voi tietysti päätellä, että Suomen talvisodan Kekkonen rock on aidointa 50-luvun kamaa, mitä tässä maassa on tehty. Se tosin tehtiin 60-luvun loppupuolella, eikä vasta viime vuosikymmenellä. Erään suomalaisen rockabillin yhtyeen kaksi jäsentä joutui taannoin armeijaan. Lehtihaastattelussa heiltä kysyttiin, tulivatko he kenties ajatelleeksi muita vaihtoehtoja, esim. Siviilipalvelua, asetontapalvelua tai muuta. Ja he vastasivat karmealla tavallaan, että onhan sitä nyt sen verran oltava isänmaallisuutta. Pyhä jyräys. Onko isänmaallisuus todella sitä, että eliminoidaan muut maat, Amerikkaa tietysti lukuun ottamatta? Ehkäpä nämä sankarit seuraavaksi siirtyvät humpansoittoon isänmaallisuuden nimissä. Etenkin kun 50-luvun suosio alkaa pikkuhiljaa näivettyä, mikä tietenkin on luonnollista. Mikään, mitä ruvetaan julmetusti markkinoimaan, ei takulla kestä kauan. Voisi kenties ajatella, että huonoa aina myydään ja hyvää ostetaan. Hyvää menee kaupaksi ihan omia aikojaan, mutta huonoa on pakko tuputtaa puoliväkisin ja aikansa sekin tietysti menee. Todellakin. Tietysti Beatlesit ja Dylanitkin käyttivät samoja levyyhtiöiden markkinointikoneistoja kuin mikä hyvänsä levyntekijä, mutta ikinä heitä ei ole saatu minkään aatteen tai roinan maskotiksi. Yrittäjiä on toki ollut. Dylaniakin on käytetty milloin työväenluokan laulajana, milloin kansalaisoikeustaistelun johtotähtenä, mutta mikään niistä ei ole toiminut, paitsi tietysti Dylan itse. Beatlesit kaapattiin alussa nuorisokapinan symboleiksi, ja jossain määrin he sitä tietysti olivatkin. Mutta suurin osa näistä kaappaajista on tällä hetkellä aivan muuta kuin nuoria, ja heidän mielessään pyörivät aivan muunlaiset jutut. Vain Beatles-musa on entisensä. Se on tänään täsmälleen yhtä raikasta, ihmisläheistä ja kestävää kuin tekohetkellään. Mutta on muistettava, että rock ei ole mikään itseisarvo. Se on vain väline, jonka avulla kuva todellisuudesta on helppo muodostaa. Taiteen merkitys yleensäkin on sellainen, miksi ei siis rockin. Rock elää tätä hetkeä, tuskin kuluu kauan ennen kuin Koijärvi, Lappajärvi, Petekuu tai Kemijoki saavat kuvauksen jollakin rockin taholla. Silti on pidettävä mielessä, että rock ei muuta tee kuin kuvaa todellisuutta. Ja kuva vaikkapa todellisuudestakin on vain kuva. Jokaisen tehtävä on jäsentää se itselleen.